tosiaan mä oon Palaniitin Tiina, oikeustieteen tohtori tuosta muutaman korttelin päästä. Ja mä oon luvannut kertoa teille tänään siitä, että mitä tällainen kestävyysoikeus mahdollisesti voisi olla, mille se rakentuu ja mitä haasteita se yrittää ratkoa. Ja tosiaan mun oma tausta on tästä Helsingin yliopistolta ja siellä on tällä hetkelläkin tutkijatohtorina tällaisessa vähän kaksijakoisessa pestissä, että toisaalta toimin tutkijana yhdessä isossa konsortiossa EU:n ilmasto-oikeuden hyväksyttävyyden parissa ja toisaalta sitten vedän omaa työpakettia ja omaa tiimiä teknologisten innovaatioiden ja ympäristösääntelyn ympärillä. Toivottavasti se, mitä mä sanon, mahdollisesti linkittyy molempiin. Tosiaan, silloin kun me puhutaan siitä, mistä joskus puhuttiin kestävänä kehityksenä, siis sitä kritisoitiin kauheasti, koska se yleensä tuppasi ole sellaista, että kehitys ensin ja kestävyys joskus jos ehditään, niin me oikeastaan puhutaan siitä oikeustieteen näkökulmasta, että mikä on oikeustieteen suhde reaalitodellisuuteen. Mä olen ottanut tuohon kalvoille tuollaisen kolmion. Mä ajattelen nykyisin kaiken kolmioina. Mä odotan sitä aikaa, kun se kolmio muuttuu joksikin muuksi, ehkä kahdeksan kulmioksi. Mutta meillä on tämän Hannu Tolosen, että hyvin tällaisen vakiintuneen oikeusteoreetikon hahmotelma, että oikeustieteessä monesti hahmotetaan, että on se meidän normiaineisto. Sitten on ne faktat, eli tosiasiat, ja sitten on jotain arvoja, joita ne normit mahdollisesti heijastelee. Paljon ollaan tehty oikeustiedettä ikään kuin logiikan jatkumana. Ajatellaan oikeudellisia ratkaisuja loogisina syllogismeina, joissa on tietyt fakta- ja normipremissit, ja sieltä se pullautetaan sitten se ratkaisu ulos. Mutta kyse niin on, että tämä meidän normeja tutkivan oikeustieteen suhde sekä arvoihin että faktoihin on ollut aika kivuloinen ja vaikea. Se on ymmärrettävääkin. Oikeustiede on säilyttäjä. Se pyrkii säilyttämään tämän kapitalistisen prosessin, joka meillä on, sen yhteiskunnan, joka meillä on. Ja sitten tietyt arvot on ehkä laskettu sellaisiksi kriittisiksi ja ulkoisiksi arvoiksi, ja tietyt arvot on sitten sisällytetty siihen järjestelmään, niin se on aiheuttanut kitkaa pitkin matkaa. Ja faktojen suhde faktoihin on sitten monesti ollut vähän semmoinen otetaan annettuna. Että jos joku tieteentekijä sanoo, että jarrutusmatka on tämä, niin se on se jarrutusmatka. Tai jos joku tieteentekijä sanoo, että murha on tapahtunut tällä tavalla, niin se on sitten tapahtunut. Mutta pitkälti se on sitä, että oikeustiede kysyy kysymyksiä ja sitten tieteen pitäisi tuottaa vastauksia luonnontieteiden, ihmistieteiden. Ja sehän nyt on sammio ongelmia. Ontologiset ja epistemologiset realiteetit on meidän eri aloilla niin erilaiset. Oikeustiede voi kysyä kysymyksiä, joille millään tieteellä ei ole vastauksia. Tai se haluaa jonkun yksityiskohdan, jota se nimenomainen tieteenala ei ole itse koskaan tullut pohtineeksi. Se on herkullinen toi sammio, siellä on vaikka mitä. Mutta miten sitten tämä ympäristöoikeus? Jos me ajatellaan ympäristöä, niin eikö se nimenomaan ole semmoinen paikka, josta nämä muut tieteet voi tuottaa tietoa? Ja ympäristöoikeus on yksi ekologian rintaperillinen siinä modernissa muodossaan. Totta kai jo muinaiset roomalaiset ovat säädelleet naapurussuhteita ja sitä, että kuka saa aiheuttaa minkälaista haittaa toiselle. Mutta siinä, että me ollaan ymmärretty ympäristö ehkä sellaisena ekologisena kokonaisuutena, kun me nyt ymmärretään, niin se on modernimpaa. Ala on kovin monitieteinen, tieteiden välinen, ehkä jopa ylitieteinen, jolla tarkoitetaan kestävyystieteessä sitä, että pyritään aikaansaamaan tietty yhteiskunnallinen muutos. Ei pelästytä sitä arvolatautunutta tehtävää, joka meillä on. Toisilla tieteenaloilla se on ihan itsestään selvää, että näinhän tiede toimii. Oikeustieteessä mä huomaan, että mä saan tätä aina vähän silleen puolustella, posket punottaa, että kyllä sillä kestävyydelläkin on jotain merkitystä. Ympäristöoikeudessa on, niin kuin kaikilla oikeuden aloilla, on tietyt omat periaatteensa, jotka ajatellaan olevan yhteisiä sille alalle. Ympäristöoikeudessa monessa, joskikaan ei kaikissa kohdissa, edetään varovaisuusperiaatteen turvin. Siitä ei tarvitse koronan jälkeisessä maailmassa selittää enää sanaakaan. Mutta jos me ajatellaan sitä meidän kolmiota ja sitten me ajatellaan sitä faktojen kulmaa, niin ympäristöoikeus on kiehtova, koska se eroaa nimenomaan sen takia, että se käsittelee oikeutta ja ihmisen luoman oikeusjärjestelmän suhdetta ympäristöön, joka ei ole ihmisen luoma. Niin sieltä nousee niitä kiehtovia kysymyksiä. Mitkä on tieteen ja oikeuden roolit tai liikelait ympäristöhallinnassa tai ympäristöhallinnan sääntelyssä? Minkälaista asiantuntijuutta me käytetään? Ketä me nähdään asiantuntijoina? Mulle on ollut viime aikoina, kun mä oon tutkinut itse paljon tätä tieteen ja oikeuden rajaa, niin tämä mun EU-ilmasto-oikeus
työalan tiimivetäjä, kun hän on julkaissut kirjan oikeudellisesta asiantuntemuksesta ja sen roolista EU-päätöksenteossa, niin se kirja oli mulle kyllä silmiä avaava, koska hän on tietyllä tavalla tarttunut siihen kulmaan, mihin sitten taas monikaan asiantuntijuusympäristö tai asiantuntijuus oikeustieteessä tutkija ei tartu. Eli siihen, että myös meillä juristeilla on oma asiantuntijuutemme, joka määrittää paljon sitä, mitä me voidaan tai halutaan tai pystytään tekemään. Ja itse oikeusinstrumentit, kaikki meidän lait, direktiivit, asetukset, ties mitkä, niillä on joku tietty tapa, millä ne minkä ne on ymmärtäneet maailman kuvakseen, miten ne hyödyntää sitä tietoa, jota tiede on tuottanut, ja miten ne rakentaa hallintoa ja hallintaa sen tiedon varaan. Mutta koska mä ymmärrän kaiken kolmioina, niin se on joskus ollut toisinkin. Ehkä se, miten tämä faktat, reaalitodellisuus ja oikeustiede voidaan ajatella, niin pitkältihän me silloin puhutaan siitä, että meillä on yhtäältä demokratia ja tarve tehdä demokraattisia päätöksiä sellaisissa elimissä, jotka on jossain määrin läpinäkyviä ja pystyvät vastaamaan teoistaan. Tämän vuoksi EU:n tutkiminen on kiehtovaa. Ja toisaalta meillä on se asiantuntijavalta. Meillä on se ekspertti, joka tulee sanomaan, että limnologian sääntöjen mukaan tämä asia menee nyt näin, jolloin teidän tulee mieluiten päättää asia tämän tiedon pohjalta. Meillä on tehty paljon ja tosi paljon monenlaista ja kiivaasti kehittynyttä ja elänyttä luonnonvarojen hallinnan tutkimusta, jossa pyritään yhteen tuomaan ne tiedon tuottamisen prosessit ja ne osallistumisen prosessit, jotta me saataisiin demokratiaa vahvemmin esille silloin, kun me puhutaan siitä, että mitä meidän pitää vaikka tehdä meidän metsille ja vesille. Ja puhutaan tästä siirtymästä hallinnosta hallintaan. Mutta kyllä se niin kuitenkin on juristitutkijan näkökulmasta, että kyllä niillä ylhäältä päin sanelluilla säännöillä on yhä aika vahvakin paikkaansa siinä, kun ympäristön käytöstä päätetään. Ja se on ongelmallista ehkä siksi, että kaikki se hieno kehitys, joka meillä on muualla tapahtunut, niin se ei välttämättä näy sitten taas siinä puolessa, kun annetaan jotain teen näin tai muuten klausuuleita. Mutta on myös olemassa ihan sellaisia säädösinstrumentteja, joissa on pyritty hahmottamaan nämä kolmion kärjet niin, että voisiko se yksi yksittäinen lainsäätäjän tahto edustaa niitä kaikkia yhtä aikaa. Silloin pyritään toimimaan niin, että otetaankin se ekologian ajatus ekosysteemeistä, niiden toiminnasta ja moninaisuudesta keskiöön ja luodaan se hallinta ja sääntely sen perusteella. Meillä on vaikkapa EU:ssa sellaisia instrumentteja, jotka tieten tahtojen sotkee keskenään samoihin prosesseihin tiedettä, politiikkaa ja oikeutta. Ne on kyllä lähestulkoon ehtimättömiä tutkimuksen lähteitä, koska se, miten ne sitten toteutuu käytännössä, niin on äärimmäisen kiinnostavaa. Mun oma väitöstyö aikanaan vietin pitkään tällaisen EU-vesipuitedirektiivin parissa. Se on julkisuudesta ehkä tuttu, jos olette seurannut meidän metsäteollisuutta esimerkiksi, joka ei saa kaikkia hankkeitaan läpi, koska niin sanottu WCR-ratkaisu estää. Se on sitä, mihin olen pitkälti 2010-luvun itse käyttänyt. Ja sen työn myötä minulla on itselle alkanut hahmottua tämä meidän ympäristöoikeuden ja ympäristön hallinnan kenttä enemmänkin ehkä janaksi, jossa se, mitä me kutsutaan normatiivisuudeksi, muodostuu pikkuhiljaa. Se alkaa joissain tietyissä tieteellisissä prosesseissa, kun kerätään jotain näytteitä ja päätetään, että mistä me kerätään jotain näytteitä. Se on jo tietynlainen arvovalinta. Sitten me tehdään muita rajauksia, valitaan parametreja ja muita. Käytetään mitä luultavimmin jotain malleja, matemaattisia malleja jonkun ympäristövaikutuksen hahmottamiseen. Ja sitten me siirrytään hallintopäätöksiin, joissa jatketaan niiden arvovalintojen tekemistä. Ja loppujen lopuksi meillä tulee joku tuomioistuinratkaisu, jota me sitten syytetään tästä kaikesta. Ja se on siis sinällänsä, tuo janahahmotus sinällänsä on toiminut ihan hyvin, mutta kun siihen sitten sisältyy myös se, että vaatimus ikään kuin oikeudelle tarkastella sitä omaa rooliaan. Oikeus aina haluaa hahmottaa itsensä asioiden ulkopuolisena päätöksentekijänä, että ne muut tuottaa sen tiedon ja sitten me vähän niin kuin tuotetaan se päätös. Mutta se ei välttämättä toimi silloin, jos ajattelee, että se normatiivisuus muodostuu matkan varrella ja oikeus on siinä vain yksi osa. Ja oikeuden itseymmärryks päätöksentekijänä sen kritisoiminen on jollain tavalla ollut mulle sitten ehkä vähän semmoinen niin kuin puolimatkan krouvi, että no mitä me sitten ollaan,
jos ei päätöksentekijöitä. Mä en tiedä. Mutta se, mihin tämä kaikki on oikeastaan sitten johtanut, tämä meidän alan kehitys, on niin sanotun vertailevan oikeuden merkitykseen, eli yksityiskohtien merkitykseen. Se, että missä me päätetään meidän ympäristön käytöstä, on äärimmäisen relevanttia. Ketkä niistä päättää ja millä asiantuntemuksella. Ja kansainvälinen oikeus, kun täällä on taustalla sellaiset yhdessä sovitut arvot ja periaatteet, niin kyllä sen rajallisuus on tullut näkyville sitten matkan varrella. Ja on alettu hahmottaa, että se, minkälaisissa oikeuskulttuureissa me jotain ympäristöstä päätetään, vaikuttaa ihan hirveästi sen päätöksen lopputulokseen. Mä oon yhtä kirjaa tässä työstänyt muiden kollegojen kanssa ja siellä me ollaan tutkittu sitä, että miten vaikka tuomioistuimet haluaa käydä keskustelua tieteellisistä epävarmuuksista. Puhuuko ne siitä vai puhuuko ne mieluummin tästä meidän ikään kuin oikeudellisesta varovaisuusperiaatteesta? Vai skippaako se kaiken sen, mikä on epävarmaa ja ratkoo asian jollain vaikkapa prosessuaalisella perusteella? Ei mene jatkoon, koska jossain on tehty virhe. Tässä maailmassa se jana alkaa mieluummin muuttua ehkä jollain 3D-kartoitukseksi, jossa pyritään ottamaan se kaikki päätöksentekoon vaikuttava realiteetti huomioon ja sen myötä sitten lausumaan, että kuka käyttää valtaa ja missä kohdassa. Mutta jos siirrytään ympäristöoikeudesta sinne yleisempään kestävyyden kysymykseen, niin ehkä meidän alan oppi kestävyysoikeudelle on se, että me ollaan oltu hirveän hyviä ratkomaan oikeastaan kaikkia muita ongelmia, paitsi niin sanottua hajakuormitusta. Me osataan luvittaa teollisuuslaitoksia ja me osataan antaa raja-arvoja jollekin toiminnalle. Mutta silloin, kun me puhutaan maataloudesta, metsätaloudesta, liikenteestä tai kuluttamisesta, niin me ei olla oikein missään löydetty niihin toimivia keinoja. Ei se niinkään ole kyse siitä, että me haluttaisiin pystyä sanomaan, että mitä joku yksi peltolohko nyt johonkin vesistöön pilaantumista aiheuttaa. Kyllä me niitä todennäköisyyksiä osataan riittävästi laskea, mutta ei me olla silti onnistuttu löytämään kovinkaan toimivaa instrumenttia. No, eihän siinä mitään muuten, mutta kun kestävän yhteiskunnan kaikki keskeisimmät ongelmat on hajakuormitusta. Metsätalous, maatalous, liikenne ja kuluttaminen on niitä kestävyyden suurimpia kynnyskysymyksiä. No, se oikeastaan, mihin kestävyysoikeudessa on tällä hetkellä sitten päädytty, on se, että ei se ratkene tämä kysymys kestävän yhteiskunnan saavuttamisesta ja ylläpitämisestä, eikä siirtymä siihen, että meidän yhteiskunta muuttuisi kestäväksi. Niin ei se ratkea vain yhden oikeuden alan ongelmana, vaan se jää kaikkien tehtäväksi. Jolloin sitten, mä oon itse hahmottanut sen noin, että kestävyysoikeus on pikemminkin kehotus muuttaa tutkimusasetelmia, kysymyksiä, ehkä jopa menetelmiä väittäisin, läpi kaiken oikeustutkimuksen niin, että me tarkasteltaisiin ne kohdat, missä oikeus voi olla katalyyttinä kestävyyssiirtymän tekemisessä. Helpommin sanottu kuin tehty, todella. Se on ongelmallista monestakin syystä. Ihan sanoisin, että ymmärrettävästi, kun mietin sitä, että minkälaisia töitä tutkimuksia tai tutkimusaloja kollegoilla on. Kaikki oikeudenalat ei ole niin kotonaan faktojen suhteen tutkimisessa. Kaikki ei ole lainkaan ollenkaan kotonaan siinä, että päätöksenteko on aina arvovalinta. Ja sitten kun meidän pitäisi yhdistää se, että me otettaisiin tosissaan se, että tämä meidän ympäristö ei meitä kestä, että meidän pitäisi jollain tavalla kyetä ottamaan tosissaan se tieto, mitä luonnontiede tuottaa. Ja meidän pitäisi myös tehdä se arvovalinta, että sillä on väliä, minkälainen yhteiskunta on 50 vuoden päästä. Niin siinä on, se on itse asiassa vähän hassuakin ajatella, mutta siinä on paljon purtavaa silloin, kun me puhutaan oikeustieteestä. Mä tuossa viime syksynä pidin yhden esityksen ja kirjoitin pienen tekstin suomen kielellä, mikä on aina ihanaa. Mutta mä kirjoitin sen tekstin valmiiksi just ennen loppiaista ja se tuli ulos just sen jälkeen tai just ennen, kun Ukrainan sota alkoi. Ja mä muistan silloin, kun mä pidin tätä esitystä ja sitten mä kirjoitin sinne tolleen, että oikeustiede pääsee vaikeimman äärelle, olisi pystyttävä aikaan saamaan sekä nopea että hallittu muutos, jotta voitaisiin säilyttää puolustamisen arvoiset oikeus- ja yhteiskuntajärjestelmän perusteet. Ja sitten mä taisin puhua jotain vallankumouksestakin jossain kohdassa tuota tekstiä, niin se tuntui vielä viime syksynä jotenkin sellaiselta kauhean raffilta. Ja kyllä mä muistan, että mun juristikollegat oli vähän sillä, että eihän me nyt täällä mikään vallankumous meitä uhkaa, ellei me saada fossiilivapaata yhteiskuntaa aikaiseksi. Ja kyllä se nyt tässä vaiheessa tätä maailman historiaa näyttääkin sitten aika erilaiselta. Me puhuttiin joskus kirjoista. Tässä on tämmöinen kaupallinen tiedote muutamasta. Kiitos.